Meillä kaikilla on oma tarinamme. Mikä on isä Andreaksen tarina? No isä Andreaksen tarina on se, kun lähettää semmoisen lyhyen kaavan mukaan, että vuonna 1982 Krasnogorassa olimme perheen kanssa viettämässä tuttua talvilomaa laskettelemassa. Ja mä heräsin joka aamu varttia vaille 6 kirkon kellon soittoon ja yksi aamu minä päätin, että nyt mä lähden. Ja mä menin sitten katsomaan, se oli pieni katolinen kirkko, jossa siellä aamuhämärissä oli ainoastaan pappi, yksi kuoripoika, yksi huivipäinen mummo ja minä ja ainakin 28 astetta pakkasta siellä sisällä. Ja se kesti semmoisen 20 minuuttia se vesperi. Ja kun mä tulin sieltä ja mentiin lasten ja entisen vaimoni kanssa aamupalalle, niin mä sanoin siinä, että mä tain lähteä joskus luostariin. Ja se oli semmoinen heitto, josta sitten tuli tosi. 12,5 vuotta sitä mietin. Ehkä olisin tullut hieman aikaisemminkin, mutta nuorin tyttäreni, joka oli isän tyttö, vähän jarrutti sitä. Ja keksi aina uutta, mitä opiskella. Ja sitten loppujen lopuksi, kun hän päätti mennä työelämän palvelukseen, niin minä ilmoitin hänelle että, ja hänen silloiselle poikakaverille, nykyiselle aviomiehelle, että isä lähtee maanantaina luostariin ja te muutatte tähän. Ja näin tapahtui. Maanantaina-aamuna kello 7 minä nousin junaan ja tulin Valmon luostariin. Okay. Se oli minun tarina tänne luostarin tullessa. Lähtökohtaisesti kun tulin luostariin, niin oli nimenomaan tarkoitus, että minä lepään huillaan pitkien työrupeamien jälkeen. Mutta kyllä mä sitten 1,5 kuukautta sain olla rauhassa, kun sitten isä Pantaleimon soitti ja kysyi, että voisinko mä ruveta luostarin taloudenhoitajaksi. Siihen loppui rauhassa. Mutta hyvin siitä on selvitty. 27 vuotta on luostarin elämää takana ja eikä ollut mikään kiire pois. Kuinka tämä hierarkia tässä, kuka täällä on pomo? Luostarin johtaja ikumeni Sergei on pomo ja sitten luostarin taloudenhoitajana on tällä hetkellä isä Mikaeli ja hän hoitaa sitten sitä kakkosroolia. Ja sitten muut olemme tasavertaisia kaikki. Ja muutenkin myöskin isä Sergei ja Mikael olemme tasavertaisia munkkeja. Emmekä me nyt siitä kilvottele kukaan johtaja tai muu. Meillä on hyvin asialliset suhteet, keskustelut. Eikä joniltavia riitoja oteta sinne mukaan. Valamon luostarilla on pitkät perinteet alkoholin valmistuksessa. Kaikki alkoi marjoviineistä. Kyllä. Ja liköreistä. Kyllä. Ja nykyisin luostari tunnetaan myös tisleistään. Ja taidatte olla nyt ainoa tisla, ainoa yritys Suomessa, joka valmistaa kaupallisesti myös absintia. Kyllä me olemme, joo. Kyllä se on ihan totta. Näin. Ja mehän se, että teemme myöskin Ryynäsen Askon suurella opastuksella, ohjeella. Sen niin kuin absintti pitää tehdäkin perinteisellä menetelmällä ja se on niin hieno asia, että toivottavasti suomalaiset tulee ymmärtämään sen, että mikä merkitys on sillä, että absintti tehdään niin kuin se kuuluu tehdä, eikä käytetä esansseja tai väriaineita. Mistä tämä idea tähän absinttiin? No meillä lähti idea siitä, että meidän piti löytää sellaisia tuotteita, jotka tulee sillä lailla, että ne hyppii vähän niin kuin ylemmäs. Että ne herättää niin kuin kiinnostusta ulkopuolisessa ihmisessä ja antaa sitten myöskin sen, että miten ammattitaitoista meidän henkilökunta on. Absintillähän on historiassa vähän myös mystinen, tämmöinen salaperäinen, jopa demoninen maine. Kyllä. Kuinka se sopii niin kuin luostarin imagoon? No luostarihan, meillähän puhutaan paljon demoneista muutenkin, että meillähän on näitä hallinsaatio
ihmiset kokee täällä kaiken näköistä ja keskustelee yksikseen toisen ihmisen kanssa. Ja absintiltahan oli aikoinaan juuri löydettiin tämä, että kun sitä nautittiin, niin sen jälkeen keskusteltiin ja oltiin hyvin, hyvin mystisiä. Mutta se, että absintti on erittäin hieno tuote, erittäin hieno juoma, ja siitä, kun sitä nauttii, niin kyllä siinä tulee mieleen se mystisyys. Ja ennen kaikkea se absintin kokonaisuus suussa antaa sen aidon ajattelutavan, mitä tämä on. Absintin lisäksi luostarissahan tislataan myös giniä, mallasviskiä. Onko tulevaisuudessa mitä suunnitelmia lisää näiden juomien parissa? Jos joskus saadaan uutta tilaa meille, että me pystymme vähän laajentamaan ja siirtämään koko tuotannon tänne luostarin siipien alle, niin kyllä silloin tietenkin ilman muuta tulee olut. Ilman muuta tulee olut siihen. Tälläkin hetkellähän meillä on niin sanottua luostariolut, joka tehdään kyllä ulkopuolella luostarin. Mutta se, kyllähän se kiinnostaa valtavasti se olut, mikä on varsinkin katolisen luostareiden tämmöinen perinne. Ja se kuuluisi myöskin tähän tämmöiseen kokonaisuuteen. Kun puhutaan viskistä, niin siinä pitää kuulla myöskin olut. Kuinka suuren taloudellinen merkitys näillä tällä juomapuolella on Valamon taloudella? No tällä hetkellä se tuotantopuoli on heikko, kun meillä ei ole vielä viskiä saatu sillä lailla tuotannollisesti, mutta 1,5 vuoden päästä niin sitten vähän helpottaa ja rupeaa sitten saamaan viskiä huomattavasti enemmän saada markkinoille. Tällä hetkellä viinituotannolla ollaan paikattu tämä kaikkien muiden tuotteiden kulut. Niin te voitte ulos myydä viiniä, mutta tisleitä ei tietenkään Suomessa. Ei, yli 14% tuotteet niin kyllä pysyy meidän hyllyistä pois. Eli käytännössä nyt jos joku turisti tästä haluaisi tisleen, niin hänen on matkustettava hakemaan se Heinäveden alkoon lähinnä. Kyllä. No, oikeastaan se siitä niin. järjettömyydestä. Se on se mikä tilanne, mikä on. Niin. Mutta se, että kyllähän me alkon kanssa kokonaisuudessa, niin meillä toimii erittäin hyvin ja olemme hyvin tyytyväisiä siihen, mitä heidän kanssaan on toimittu. Mutta se, että kyllä Suomen valtio saisi vähän ruveta miettimään sitä, että ne, jotka tuottaa, niin saisi myöskin myydä. Kyllä. Sinä vastaat nyt tästä teidän juomapuolen kokoon. Kyllä. Oletko onnellinen tässä toimessasi? Uskaltaako sanoa, että onnellinen, mutta sanotaan, että kyllä mä hyvin innostunut olen. Innostunut. Kyllä mä olen edelleenkin hyvin innostunut. Siinä mielessä, että tässä on jokainen päivä uusi päivä. Kyllä. Suuri toive olisi, että ihmiset löytäisi luostarituotteet ja rupesi nauttimaan niistä, että me olemme rehellisesti kotimainen yritys ja hyödynnämme kotimaisen raaka-aineen. Että se on niin kuin pääasiallinen se. Ja toinen sitten, että meidän Sini, joka on sellainen tuote, jota on erittäin vaikea matkia, koska se on tehty seilonilaisesta mustasta teestä se pohja, ja se on ainutlaatuinen siinä muodossa. Selvä.